Aurinkolasit päässä. No, nämä ovat niin arkaluontoisia asioita. Vaaliteemani. Haluan suomalaisten perheiden voivan hyvin. Ja se vaatii tekoja eikä puheita. Haluan, että kotiäitien ja isien työtä arvostetaan ja siitä maksetaan palkkaa ja eläke-etuutta. Haluan, että nämä etuudet tulisivat myös niille äideille ja isille, jotka ovat jo työnsä tehneet ja ovat yleensä ottaen aivan äärimmäisen pienellä kansan eläkkeellä. Ja tällä teolla haluaisin kunnioittaa omaa äitiäni, joka on tehnyt koko työuransa 5 lapsen kotiäitinä. Hyvänä vaimona ja äitinä. Eli vaadin tekoja, en puheita. Ja tällainen 1000 euroa on mielestäni sopiva summa kotityöläiselle. Maksetaanhan lehmienkin hoitamisesta ihmisille palkkaa. Miksi ei uuden sukupolven? Vaadin myös vanhusten hoitoon inhimillisyyttä, koska me jokainen olemme vanhus, jos saamme elää tarpeeksi pitkään. En ymmärrä sitä, että ei lapsista ja vanhuksista pidetä huolta. Ihmisiähän me kaikki olemme. Ensin lapsia ja jos todella saamme elää pitkään, vanhuksia. Ja mielestäni inhimillinen hoito on nykyresurssien mukaisestikin mahdollista, kun teemme vaan hoidosta kodinomaista, sellaista, jossa vanhukset viihtyvät, ja samoin hoitajat, joille myös vaadin arvostusta palkan muodossa, en pelkän päänsilittelyn. En ymmärrä sellaista yhteiskuntaa, jossa ihmistä ei arvosteta, jossa ihmistä nöyryytetään luukuttamalla häntä köyhänä luukulta toiselle, silloin kun hän on masentunut, sairas, työtön tai muuten avun tarpeessa. Ja sen takia kannatan perustulomallia, jossa jokaista kannustetaan elämään ihmisarvoista elämää. Mielestäni se, että perheet ja ihmiset voivat hyvin, takaavat sen, että yhteiskuntamme voi hyvin. Ja myös sen, että pidämme luonnosta ja eläimistä huolta. En ymmärrä, miten tähän on tultu, mihin ihmisen arvostaminen ja elämän kunnioittaminen on kadonnut. Oletko sinä valmis auttamaan kaikkia, myös itseäsi? Jos olet, niin silloin äänestät uuden, paremman tulevaisuuden puolesta. Eli vihreitä. Kiitos. Maalasin paljon lama-aikaan, etsin töitä kulttuurialalta enkä saanut ja tein ihan mitä